Halttusen Jasko. 40 kaveri Karkkilasta. Jyväskylässä syntynyt 76. Aina on tykännyt fillaroida. Toni, mitä mieltä sä oot mun pyöräilyinnostuksesta? Mikä? Mitä mieltä sä oot mun pyöräilyinnostuksesta? Onhan se aika huvittavaa, mutta toisaalta kun itse on niin autohöppänä, niin mä ymmärrän vallan hyvin. Niin. Eli olen varmasti vähän höppänä. Mutta niin. Ihan positiivisin mieli. Kyllä niin. Sitä aina joku työkaveri tuossa aamuisin kysyi, että minkälaisen lenkin tänä aamuna tein. Ihan loistava, että työpaikka on lähellä kotia. Tuonne ei tarvii ikinä ottaa autoa. Sitten fiiliksen mukaan sä pystyt valitsemaan, minkä mittaisen työmatkan sä haluat tehdä. On toki niitä aamuja, että menee lyhintä reittiä ja silloin se on se kilometrin verran. Mutta sitten on niitäkin aamuja, että se lenkki vähän venyy. Normilenkki on sille, että mä kierrän tuon Pyhäjärven tuosta, että sitten tulee se vajaa 10 kilometriä. Jos aamulla sattuu vähän aikaisemmin heräämään, niin sit voi tulla se 4-50 kilometriäkin työmatkaa taivallettua. Se, että perheessä ei ollut autoa koskaan silloin Jaskan lapsuuden perheessä, että se on varmaan ollut sellainen iso asia, että aina on niin kuin pyöräilty. Että jos on haluttu joku pitempi matka kulkea, niin sitten on pitänyt ottaa pyörä alle. Ollaan kovia luonnossa liikkujia. Koko porukka. Tehdään yhdessä retkiä lähimaastoihin ja vähän pidemmällekin. Ja sitten mennään pyörällä paikasta toiseen, koska Karkkilassa on lyhyet välimatkat joka paikkaan. Sitten yhtäkkiä niin kuin napsahti nämä pitkät, pidemmät reissut ja niin kuin kuntoilun kannalta. Että se varmaan tuli sitten tämmöisen pienimuotoisen elämäntaparemontin myötä. Löytyi tämä pyöräily niin kuin intohimona ihan selkeästi uudestaan. Viime vuonna hommasin uuden maastopyörän vanhan tilalle, niin se kulkikin sitten odotettua paremmin, niin se vähän innosti sitten pyöräilyyn suhtautumaan vähän vakavammin ja intohimoisemmin. Siitä se ajatus sitten heräsi lähteä astetta pitemmälle reissulle. Niin. Jaska ehdotti jossain vaiheessa, että kiinnostaako lähteä polkemaan tämmöinen reitti 2000. Yli 100 kilometrin pätkä. Ja niin se lähdettiin polkemaan. Hieno lenkki oli. Kyllähän siinä aikaa meni, mutta oli mukava se polkea. Sitten tämän lenkin tiimellyksessä jossain välissä rupesi tästä puhumaan, että mitä jos lähtisikin polkemaan niin Lappiin. Polkis niin kuin etelästä pohjoiseen. Kyllä se ensimmäistä kertaa, kun vaimolle kerroin siitä, että nyt olisi tämmöinen ajatus, että tarvitsisi lähteä Suomi päästä päähän polkaisemaan. Niin. Ja mä torppasin sen saman tien välittömästi ja mä sanoin, että sulle ei varmaan niin kuin aika riitä päästä siihen kuntoon, että sä pystyt siihen, että kato vielä vuosi ja sitten seuraavana kesänä vasta lähet, että sä näet vähän, että miten pitkiä matkoja sä jaksat ajaa ja näin, mutta sitten se jotenkin vaan siitä hivutti sitä sieltä pikkuhiljaa, että ei luovuttanut kyllä. Nyt se onnistuu ja niin. Siitä se ajatus lähti ja pisteihin päälle ja varmistus sille sitten tuli, kun sain vielä vaimolta luvan olla 2-3 viikkoa pois kotoa. Sitten aloin suunnittelemaan tosissani reissua. Ehkä siinä on jotain tällaista keski-ikäistymisen kriisiä kenties, en tiedä. Kun retkeä aloin suunnittelemaan, niin en ehkä tajunnut, että kuinka paljon mä tarvitsen tavaraa. Niin se on sitten tässä menneen talven aikana kulminoitunut tämä homma, että fillari on saatu. Se tärkein työkalu, millä retkeä tehdään. Ja sitten siihen on tullut alettu etsimään kamaa ympärille. Niin. Satulalaukut. Kaksi tämmöistä 20 litran vesitiivistä säkkiä siihen. Ja sitten tuohon fillarin tarakan päälle sitten mulla on teltta, makupussi, makualusta ja tyyny. Näiden lisäksi varmaan tarvii vielä semmoinen perinteinen makualusta saada ruuvattua siihen kiinni. Sitten on
yöpymistarvikkeita muuta on, niin riippumattoa, moskittoverkkoja, sadesuojaa. Ja niin kuin semmoinen ajatus, kun mä yövyn deltoissa ja ulkona koko reissuajan, niin mulla on ollut aika monen pähkinä siinä, että mistä mä saan virtaa. Koska tuun tarvitsemaan, mulla tulee tabletti ja puhelin ja on rannetietokone, ja niin, jotka tarvii, niitä tarvii ladata välillä. Että mistä mä saan virtaa, kun mä en ole töpseli ääressä koko ajan. Niin mulla on pyörässä edessä kiinni tommonen napadynamo. Mitä nyt on tässä testailu, niin se tuo aika verkkaseen virtaa. Eli mä tein tuossa eilen semmoisen 60 kilometrin lenkin. Ja se oli mulla tuohon puhelimeen liitettynä USPilla. Niin 20% mä sain siihen lisää virtaa. Se on yksi, millä saa energiaa. Ja sitten toinen homma, niin on tämmönen aurinkokennomatto, minkä sitten laitan kamojen päälle tuohon tarakalle aurinkoisena ilmalla. Ja siitä ei vielä ole tietoa, että kuinka paljon se tuo energiaa. Mutta siihen mä tuun liittämään sitten varavirtapankki, millä mä saan ladattua asioita. Ja sitten puhelimeen ostin vielä tämmösen Lifeproofin vesitiiviin kapistuksen, missä on sisäänrakennettu akku. Ja se tuplaa niin tuon puhelimen virran. Et näillä kapistuksilla mun tarvii se virta saada säilymään ja saada ladattua sitten tablettia, puhelinta, varavirtapankkiin. Ja retkimeiningessä kun mennään, niin tällä mä teen sitten ruokani. Priimuksen retkikeittimellä 0,5 litran kaasukeitin. Ja mutta sen lisäksi jotenkin haluaa fiilistellä, niin ei, se ei paljon paina, niin tää on niin nokipannu. Tää se on pakko ottaa mukaan, että kyllä ne pitää nokipannukahvit aina välillä saada keitettyä siellä tien päällä. Nuotio ääressä pitää päästä fiilistelemään mahdollisimman usein. Ja sitten on ruokaa. Kun tätä kaikkeahan mä en saa millään laukkuihin pakattua, niin mun tarvii tehdä sille, että mä lähetän varmaan jonkin 4 paikkaan niin sitten täyttöpisteisiin tavaraa, että käyn sitten hakemassa matkan varrelta täyttöä. Ja mikä vielä on tässä, melkein kaikki varusteet mulla on, mutta pitää ensiapulaukkuu vähän täydentää. Katso, että on tarpeeksi ensiapujuttuja mukana. Vähän laastaria ja vähän särkylääkettä. Tänään fillarilenkillä huomasin, että mä tarviin vedenpitävät hanskat ja kypärähupu, niin sit saa ton vedenkin pidettyä loitolla. Tää on haukannut niin ison osan nyt tosi pitkään Jaskan niinku ajasta ja ajatuksista, että mua vähän jännittää, että mitä tapahtuu, kun reissu on tehty. Tämä on ollut Jaskalle niin iso asia suunnitella tätä, treenata tähän, hommata varusteita, hommata sponsoreita, kirjoittaa sitä blogia. Ja se tyhjyys sen reissun jälkeen on varmaan aika suuri. Että sitä mä oikeastaan tällä hetkellä jännitän ihan suorastaan, että mitä sitten. Koska mä tiedän, miten tärkeää Jaskalle just nimenomaan on tällainen, että sillä se saa niinku käsitellä tällaisia niinku isoja projekteja ja suunnitella niitä ja muuta. Sitten kun se on ohi, niin mitä sitten? Se oli jännä se aloitusmuisto. Niinku,
tosi jännittyneellä fiiliksillä, niin kuin sydän hakkasi ihan törkeästi, että niin kuin, että nyt se niin kuin alkaa. Että tämä on niin kuin se hetki, että pääsee toteuttamaan sitä retkeä, mitä on suunnitellut kauan aikaa. Vuosi ollaan reissua valmisteltu. Liki vuosi ainakin. Ja nyt sitä ollaan sitten reitin alkupäässä. Hangon tullin rannassa. Upeassa kesäisessä säässä lähdettiin Jarkon kanssa polkeen. Ja on se sitkeä kaveri ja uskon, että varmasti pääsee siihen päämäärään, mitä se nyt lähtee tavoittelemaan. Että, ja on tässä ekan etapin sen kanssa matkassa. Pirskarsin ja Karjalohjan kautta. Ja 80 kilometriä takana. No. 2000 edessä. Lohduttaaksi paljon. Piru hyvältä tuntuu. Fillari toimii, menee köykäseen. Helppo polkee, sopiva tahti, hyvin taukoja, hyvin energiaa. Upea ilma. Jarkko hyvänä seurana tuossa ekalle päivälle. No, mulla on tämmöistä terveellistä. On pussiruokakin ihan kurmeilla. Tää on. Siitä sitten Karkkilan sivusta, jossa sitten Jarkko niin jäi matkasta ja lähti polkeen kotia päin. Ja mä jatkoin sitten Vihdin Rokokalliolle. Rokokalliokin tuttu paikka, monta kertaa on käynyt siellä, niin sitten kun mä sinne pääsin, niin mä ajattelin, että mä fillarilla vähän niin kuin oikasen, että siinä on semmoinen pieni järvi siinä alapuolella, ja että lyön leirin sinne pystyyn, että pääsen uimaan. En löytänyt. Sen painavaa fillaria ja kamojen kanssa työnnän sitä siellä sammaleiden keskellä, ja ei. Iki valuu väsyneenä, varmaan 150 kilometriä tuli sillekin päivälle matkaan. Niin. Sitten se oli vaan luovutettava sillä erää ja runnottava se fillari sinne Rokokallion päälle ja siellä leiri pystyi. Sitten vähän kartasta katsoi, että missä päin se järvi on. Sitten ilta uinille sinne. Taivas. Hikisen päivän jälkeen pääsi viileeseen järveen pulahtamaan. Liikunta tänään 8500 kilokaloria. Oishan siihen sen pizzankin saanut syyt. Aikaisemmat retkeilykokemukset on kyllä tosi vähäisiä. Muutama hassu on joskus teltassa nukkunut. Riippumatta ton setin kokeilin kotipihassa. Mutta et harjoittelin, että miten se laitetaan kiinni, mutta siinä on riippumatta kokemuksetkin. Enpä ole ennen nukkunut. Tarvii malttaa. Mennä hiljaa. Tai hiljaa. Mennä silleen sopivalla sykkeellä. Ettei ole liian lujaa eikä liian hiljaa. Se on ehkä se suuri haaste. Rokokalliolta heräilin. Nukuin aika huonosti siellä sen yön. Mutta aikasi sitä luonnon keskellä herää. Ja siinä sitten keittelin kahvit ja löin leirin kasaan ja varovasti laskin pyörän alas sieltä Rokokallion päältä ja taas tien päälle. Vaikka oli huonosti nukkunut yö, niin se niin kuin oli tosi mukava hyppää pyörän selkään. Että niin kuin sen edellisen päivän ylämäki-alamäki-ajelut niin ei tuntunut nyt missään, koska tuntui vaan sillä, että mennään alamäkeen ja tosi helposti luisti fillari eteen.
Tauko paikallaan. Toista päivää menty tosi hyvillä energioilla. Ja ei mennänyt oikein mistään löytyy kunnollista taukopaikkaa, kun sit vähän kun katsoo tähän sivumpaan, niin löytyy tämmönen oikein mainio paikka, mihin lyödä persauksensa vähäksi aikaa ales. Keittää kahvit. Ois nyt kahvin saa. Retkimiehen nuotio. Tosi hyvin. Mä tänä aamuna ensimmäistä kertaa risukeitintä käytiin ja yllätti positiivisesti tehokkuudellaan, nopeudellaan ja helppoudellaan kyllä. Niin. Risuja on joka paikka täynnä ja niitä löytyy aina. Ja sitten on jotenkin noin pienet risut, pieni tuohenpalanen vaan tuonne pohjalle ja risut perään, niin syttyy niin kuin tosi helposti. Kuumenee vielä paremmin. Ja sitten odotellaan. Tämä nyt ihan yhtä nopea, kun olisi kiskalta kahvit hakea, mutta kyllä näin paremmat kahvit saa. Nyt tulee myrkky. Kerran ne ainakin yli pitää kiehauttaa. Sitten annetaan sen lasehtia vähän aikaa. Onhan se mukava välillä käydä niin kuin
Vuotsikalla kahdella. Vai onko? En tiedä. Harvoin käyn. Mutta kyllä tää sen voittaa. Ensimmäinen semmoinen varsinainen kohde mulla oli tuolla Hollolassa, niin Kiikunlähde, Suomen suurimpia lähteitä. Söin eväät siinä ja se oli kyllä komea paikka. Tosi kirkas vesi ja rauhallinen paikka. Tän mun retken yksi tarkoituksista on kiertää ja tutustua kauneimpiin suomalaisiin luontonähtävyyksiin. Ei kaikkiin tietenkään, mutta osaan niistä. Yksi isoimmista lähteistä. Kiikunlähde. Äärettömän kirkas lähde, josta voi hörpätä. Mutta mistä toi koko ajatus näihin luontonähtävyyksiin, niin kai se sitten lähtee sieltä maastopyöräilystä, että tykkää olla luonnossa ja kiertää, niin sitten tähän katupyöräilyyn yhdistettynä luontoelämykset, niin se varmaan on se ajatus siinä. Kyllä tuossa pyöräillessäkin, niin kun mä en tiedä, pitäisi olla joku sanelukone tai joku messissä koko ajan, kun ei niitä sitten muista, kun illalla väsyneenä sitä riippumattoa tunkee pystyy, että mitä kaikkea sitä tarvitsisi kirjoittaa ylös ja kertoa, mutta niin kuin, se on ihan valtavaa, miten kun tuolla pikkuteillä ajelee, niin pelkät tuoksut, ne tulee niin vahvana pyöräillessä, niin kuin rypsipellot ja tommoset. Ja monta kertaa niin kuin hengittää ja haistelee siellä niin syvään niitä elämyksiä ja tuoksujakin. Tai joku kuusi metsä illalla, niin ihan älyttömiä. Semmoisia tosi intensiivisiä tuoksuikin luonto täynnä, joihin ei niin kuin vaan arjessa törmä. Heti kun lähtee jotenkin pois niistä normaaliympäröistä kaupungista, niin luonto ottaa vallan. Sitten Kiikunlähteeltä lähdin jatkaa matkaa eteenpäin ja kellosta katoin, että Vääksyn kanavalle, niin ettei olisi enää kovinkaan pitkään montaakaan 10 kilometriä matkaa tai ainakaan 100 kilometriä. Niin lähdin sitten reippaasti pyörän selkään ja se olikin sitten vähän pitempi matka, mutta jotenkin sen alkupäivien energioilla jakso hyvin. Sitten siitä tuli kaiken kaikkiaan yli 160 kilometriä, josta tuli niin kuin koko retken pisin päivä niin kuin kilometreiltään. Ja kannattihan se. Aivan upeat maisemat sinne pääsin järven rantaan tekemään leirin pystyyn. Mulla ei ennen tätä retkeä aikaisempaa kokemusta ole ollut tästä hommasta. Niin. Yllättävän näppärää. Eihän niinku, no miksei näillä. Mutta ja kun tämmöisellä meiningillä mennään, niin eikä sitä nyt kauhean monimutkinkaampi ruokia voi ollakaan. Mutta siis tosi nopeasti saa vedet keitettyä tolla tai sit sillä risukeittimellä. Niin. Mutta niin, tää on ihan helppoa. Nopeet. Jos nopeus on itseisarvo, niin kun se välillä on. Pussi auki, vettä perään. Sekoita. Tulee pussia. Odotan vähän aikaa. Valmis. Niin helppoa se on. Pulkkilaharjulta heräsin. Taisi vähän silloin ropista vielä vettä. Siihen heräsin ja sitten vaan taas siinä leiriä kasaan ja kamoja pakkailee ja vähän aamupalaa nassuun. Ja kun mä talutan sen fillarin pois sieltä rannasta ja kattelin sitten vähän niitä pientareita siinä, niin ne varoituskyltti oli siinä. Tai kieltokyltti. Leiriytyminen kielletty. En mä voinut tietää. ei, en nähnyt yhtään, kun sinne
ilta myöhään fillarin taluti, että se sinne ei saisi mennä. Tehän mä leiriytin, mä vaan kävin kääntymässä siellä yhden yön. Mut joo, siitä sitten Mäntyharjua kohde lähdin polkemaan ja alkumatkan sai mennä ihan poutasäässä ja aivan tosi upeissa maisemissa. Pulkkilaharju oli kyllä niin kuin ihan ajamisen arvoinen reitti, tosi kaunis. Siinä päästiin etenemään jonkin matkaa, mutta sitten alkoi tiputtaa vettä ja vaihdettiin sadekamat päälle ja matka jatkuu. Mites sade? Kastelee. Ei haittaa. No mä tiedän. Niin, tää on hankalin ollut maastollisesti. No, alku oli kyllä semmoista. Tiet tosi huonossa kunnossa ja hidasta taivaltamista ja isoja mäkiä, ylämäkiä koko ajan. Ja tässä on kumminkin 100 kilometriä taas taitettu. Tää sade vaan piristi tähän loppuun. Kun alkoi paremmat tiet, niin alkoi satamaan. Mutta niin Mäntyharjulle selvittiin. Erittäin kiva kyllä mökille mennä. Lämmin sauna odotti ja kylmä kalja, niin kyllä se niiden houkuttelemalla kyllä olisi mennyt vielä monta kymmentä kilometriä. Mutta mä oon ihan tyytyväinen oikeastaan, että satoi vettä, kun sain nyt testattua sadekamat. Saa testattua, että pitääkö nää vettä. Et mä toivon, että siellä on kaikki kuivina noitten sisällä. Jos ei oo, niin sit vielä ehtii tehdä fiksauksia tässä sitten tulevien sadepäivien varalla. Tosi mukava oli ajaa sateessa. Varmaan toi viimeinen 50 kilometriä tuli vettä välillä ihan kovaakin. Ei haitannut matkan teko yhtään. Kun ei ole kylmä, niin lämmin ilma ja lämmin vesisade, niin ei. Sukathan tässä on ihan littamärkä ja kengät ja shortsit, mutta niin kun mulla oli toi sadetakki päällä näin, niin pysyi ylävartalo kuivana, niin pysyi lämpöstä. Perheen ja huonon kelin houkuttelemana niin pidin heti niin kun se ylimääräisen välipäivä, mitä en ollut suunnitellut, niin Mäntyharjulla ja osittain myös sen takia, että piti vähän huoltaa varusteita, kun aikaisempina päivinä oli tuosta ohjaustankolaukusta 4 kiinnityspultista tippunut 3. Oli auto käytössä, niin kävin rautakaupasta hakemassa vähän uusia pultteja ja muttereita, ja joilla sain korjattua laukuja. Sitten siinä samalla huolsin vähän fillaria muutenkin. Että sähän siinä sitten olla perheenkin kanssa viettää aikaa, käydä tytön kanssa vähän affenia narraamassa ja valmista pöydästä sapuskaa ja uimista ja saunomista. Kyllä oli mukava sadepäivä viettää siellä perheen kanssa. Siinä sitä pyörää huoltaessa, niin en mä niin kuin aika luottavaisin mielin silloin niin kuin pyörään. Tosi paljon harmitti, se oli päävaivaa ja aiheuttanut se ohjaustankolaukku, kun sitä oli joutunut toisella kädellä pitää välillä kiinni, kun ajaa. Ja se meinasi tippua paikaltaan monta kertaa, mutta sen kun sai korjattua, niin tosi luottavaisin mieli niin kun kaluston suhteen lähti jatkamaan sitten matkaa. Sitten ollaan ihan omillaan. Toivotaan, että jos jotain isompaa kränää fillarin tulee, että sitten oltaisiin lähellä jotain isompaa kaupunkia, että löytää pyörähuoltoa. Mutta kaikki pienet hommat ja vähän isommatkin pystyy toki itse tekemään. Mutta jos vanne menee solmuun, niin sitä mä en osaa oikaista, mutta pienet huoltotyöt. Jos ketjut katkee tai kumi puhkee, niin ne on helppo tehdä itsekin. Ja tää, niin valan vielä tähän sadepäivähommaan. Pitkä aika, niin kun tuolla tiellä tuli, niin näin että tummat pilvet nousee ja että kohta sitä vettä sataa. Ja aloin sitten siinä miettiä, että mikä se olisi niin kuin hyvä hetki alkaa vaihtaa sadekamoja, että miten sen sitten niin kuin tuolla tien päällä tekee. Että ajaako
niillä vaatteilla, mitkä on päällä, jos on lämmin, että kastuu läpeensä vai vaihtaako sadevaatteet jossain paikka. Mutta enpä osannut oikein päättää sitä. Ne varmaan menee aika fiiliksen mukaan sitten. Yksi vaihtoehto olisi ihan se, että, niin kuin, että aina pysyisi kuivana, että löysi äkkiä leirin pystyy, tarppi tuosta laukusta puihin kiinni ja et saisi sitä aina kuivassa vaihdettua sadevaatteet päälle ja ei ole semmoinen kiire sitten siinäkään hommassa. Saa nähdä. Tekemällä oppii. Kai se sitten opettaa tuolla, jos sadepäiviä tulee ja kun niitä tulee. Niin. Päivä 5. Satoi vettä. Satoi koko päivän. Välillä satoi lujaa ja välillä aivan helvetisti. Ensimmäiset muutama kymmenen kilometriä oli mukavaa lepposaa polkemista pientä tietä ja menin tuolla käymään Kommelin luolastolla. Ja retkeni täyttää tarkoitusta. Tästä tässä on niin jotenkin kysymys. Vaikka on tien päällä, niin sitten ihan tuossa vitostien läheisyydestä löytyy tämmöinen paikka. Tämmöinen sateinen lämmin metsä, niin se oli jotenkin tosi rauhoittava paikka niin kuin hetke viettää siellä ennen kuin taas hyppäsi tien päälle. Se on ainut pätkä niin kuin koko retkellä, että jos mä olisin voinut jotenkin valita toisin sen tien, niin mä en olisi ikinä mennyt. Vettä tulee kuin esterin sieltä. Rekkoja tulee koko ajan. Tosi raju liikenne. Kapeat pientareet siinä tiellä. Jotenkin semmoiset ainoat vaaratilanteet voisi, niin, missä mä vähän niin kuin jännitin ja pelkäsin sitä niin kuin ajamista. Ja sitä kesti kauan. Sitten Rantasalmella alkoi jo se sade vähän hellittää ja loppukin sitten ihan kokonaan. Rantasalmelta heräsin ja aloin sitten siinä pakkaamaan fillaria, niin huomasin, että kumi on ihan tyhjä. Sitä siinä vaihtamaan ja sitten siinä vaihtamisen yhteydessä huomasin myös, että pinna on katki. Ja huomasin myös sen, että siinä on aika hyvä repeämään niin tuossa ulkorenkaassa. Ja mutta ajattelin, että eiköhän se vielä kestä siihen, että vaihdoin sitten vaan niin sisärenkaan siihen ja sitten Rantasalmelle ja kysymyksellä pyörähuolto, että mä saisin pinnan. No ei ole, että Savonlinnassa on lähi. No, se vähän poikkeaa reittisuunnitelmasta, mutta Savonlinnassa on lähin. Ja mun on fiksua nyt tässä kohti huoltaa toi fillari, että lähdetään sitä kohti. No. Mä pääsen ajaa ehkä joku 20-30 kilometriä sitten Rantasalmelta Savonlinnaan päin. Alkoi tekemään kaffee ihan pirusti mieleen ja kun niin kuin salamaiskus tulee semmoinen kyltteet lintutorni ja siellä tien päässä hahmottaa laavut. Ei ole totta, että mä saan niin kuin nokipannukahvit keittää niin kuin laavussa. Ja kurvaan sinne ja lojen tulet sinne laavulle ja lähden hakemaan fillarilta kamaa. Rengas tyhjä. Joutuu taas muutaman kerran hengittämään silleen syvään, että no ei se mitään, että niin. Kamat pois fillarin päältä ja syödään tässä ja vaihdetaan kumia ja keitetään kahvit. No, mä keitin ne kahvit, mä keitin ne magneesiumveteen. Ja en juonut niitäkään kahveja, se ei maistunut kovin hyvältä. Ja. No, saan sen kumin paikan vaihdettua taas ja vaihdoin päälikuminkin nyt, että se pysyisi ehjänä. Sitten puhelin kauniiseen käteen ja soittelemaan Savonlinnaan niitä huoltamoita läpi, että mistä mä löydän. Ja kuinka vapautuneena mä sitten sen kaiken niin kuin aamun sähellyksen ja sähläämisen ja hässäköinnin jälkeen niin poljin niin kuin sinne Savonlinnaan. Niin, kuin niin köykäsin mieli ja lujaa, vaan noin niin kuin painaan vaan niin kuin menemään. Pääsen sinne ja ne on niinku asiallisen näköinen liike ja kaikki niinku muutenkin ulkopuolisesti kunnossa ja niinku taas fillarin päältä kamat pois ja jätkät siellä kattoo pyörää ja pinnaa ja tutkii ja vääntää ja kääntää ja niinku oikein niinku
että mä vähän niin kuin, tuli vähän semmoinen, että mä oon vähän niin kuin turha tässä, että mitä mä tähän jään vartomaan ja lähdin syömään siinä. Ja... Tuun syömässä takaisin. Ei tää onnistu. Pinna olikin ongelmallinen sitten. Ei löytynyt täältä kyliltä sopivaa pinnaa. Ja... Joten pyörä jäi huomiseen. Huomenna tulee Helsingissä sitten kokonaan uusi takakiekko. Takavanne. Iltapäivällä. Että jos huomenna sitten suunnistettaisiin eteenpäin. Nyt voi sanoa, että hieman harmittaa. Eikä niin vähäkään. Semmonen vitutuksen puna poskilla koko ajan. Hehkuu vaan. Ai jaa. Niin se olikin, että mä et sen saa iltapäivällä. Että mulla oli se aamupäivä aikaa. Sitten mä ajattelin, että käytän sen jotenkin hyödyksi. Ja tein kamat sinne fillarihuoltopaikkaan ja sain sieltä semmoisen konkelin persialle, että sitten pääsin sillä ajelemaan Savonlinnaa ympäri. Ja oikein mukava aurinkoinen päivä ja ensimmäistä kertaa Savonlinnassa. Se oli ihan rattosa päivä. Päästyäni fillarilenkiltä hakemaan pyörää pois, niin... Sitten sain kuulla, että tarvitsemanne varaosat saapuvat vasta huomenna. Niin paljon harmitti kyllä, että itku tuli. En nyt kun sitä puhu, niin pala nousee kurkkuun vieläkin. Odotukset oli niin korkealla, että tänään pääsee jatkaa matkaa. Ja huomenna on jo perjantai, ja jos ei se osaa huomennakaan, ja mitä sitten? Sitten tulee viikonloppu. Vähän semmoiset epätoivoiset on fiilikset tällä hetkellä. Epätoivoiset fiilikset, kuinka retken käy. No, tovi siellä patsasteltua, niin sitten palasin takaisin ja päästiin siihen johtopäätökseen, että huomenna aamuna kello 10 niin on pyörä valmiina sitten, että pääsen jatkamaan matkaa. Kyllä siinä niin kuin, se on jännä, kun niin kuin heikko ihmismielikin on siinä kohti, kun on vähän väsynyt ja ei siinä kaveritkaan oikein kompannut oikeaan suuntaan, niin siinä alkoi olemaan semmoista, niin kuin, että oli tässä. Että jos mä nyt perjantaina en saa sitä, niin kuin huomenna perjantaina sitä fillaria alle, niin mitäs sitten? Että sit mä oon koko viikonlopun Savonlinnassa jumissa ja mitäs sitten ja mitä niin kuin näin. Epätoivoiset fiilikset, kuinka retken käy? Se olisi kyllä tosi iso pettymys ihan varmasti, jos reissu jäisi kesken syystä tai toisesta. Toivotaan, että niin ei käy. No, sain nukuttua. Menin aamulla varttia vaille 10, mä olin kolkuttelemassa siellä. Huoltaja avaa sen, fillarihuoltaja avaa sen ove ja hikipisara valuu ohimolta. Et vielä 15 minuuttia pamauttaa oven nenä eestä kiinni. Mä ajan siihen kadulla sille. Aha, no, tää on ehkä ihan hyvä merkki. Ja mä persauskatuun kiinni ja hän odottelee siihen. No, se tasavartti menee, niin kaveri tulee sieltä pyörän kanssa ja ei sano mitään, ei kato. Lähtee ajamaan sillä mun pyörällä niin kuin poispäin musta. No on taas se, että mitä täällä tapahtuu. Että niin kuin, nyt on palvelu kohillaan ja sinne se hävisi. Ei vähän aikaa kuulunut. No, tulihan se sieltä takaisinkin sitten. Pitihän se niin kuin koe ajaa se, että vaihteet toimii ja kaikki. Pientä ruuvausta se vielä suoritti sille, mutta se sai sen valmiiksi. Oho. Ja kamat pyörän päälle kiinni ja jatkamaan matkaa. Eikä mennyt kauan, kun nousee taas tie pystyyn. Siellä Savonlinnassa on se nostosilta, niin se oli nostettu pystyyn, että pääsee purjeveneet menee alta. Mutta siitä kun selvittiin silta alas, niin tie aukesi taas. Valoisana ja aurinkoisena. Siitä sitten matka jatkuu kohti Joensuuta, josta sitten hieman Joensuun jälkeen löysin sitten majapaikan kuivasta kangasmetsästä. Ja sinne vaan leiri pystyy ja untapallo. Siinä aika hyvälle mustikka-apaille satuin ja siinä
aamupalaa oheen vähän keräsin mustikoitakin kuksalliseen ja ainakin syötyy siinä ja sitten taas tien päälle. Enon kautta kolille sen takia, kun Enossa oli niin täydennyspakkauksen haku ja se tuli sieltä noukkastuu kyytiin ja siitä sitten kolia päin ja niin tohkeissa ja jotenkin hyvän tuulisena tein matkaa siinä, että ei tullut kellonkarttaakaan hirveästi siinä tuijoteltua, vaan painoin 5 kilometriä varmaan niin ohi risteyksen ja siinä oli vähän sadellutkin sitten, että mulla oli sadevaatteet päällä ja sitten hyppäsin satulasta pois ja alan katsoa, että missä pirussa mä oon. Ja eri reittivaihtoehtoja tuumailin siinä, että jatkanko toista kautta sinne kolille vai palaanko takaisin. Ja mun oli palattava takaisin, koska siellä oli yksi nähtävyys, en pirun luola siellä kolilla kanssa, minkä mä halusin nähdä. Ja niin mä ajattelin, että no ei siinä mitään. Että mä saan sieltä yhden upean valokuva otettua kanssa, mikä jäi ottamatta. Ja palasin siinä sitten takaisin. Ja olin laittanut sadevaatteet tuohon kuorman päälle. Liinalla kumminkin kiinni siihen. Mutta en tarpeeksi hyvin, koska 20 kilometriä sen jälkeen mä huomasin, että sadehousut oli tippunut jonnekin sinne ukkokolin taakse. Taas vähän harmitti, että ei ihan kaikki päivät ole mennyt putkeen tässä. Että toivottavasti tämä nyt jatkuu paremmin. Kävin katsoa sen kolin pirunkirkon ja joka oli komea ilmestys siellä. Sitten siitä taas jatkamaan matkaa sitä Kolin rantatietä, joka on semmoinen ei niin kauhean hyvässä kunnossa oleva hiekkatie. Ja talutettiin niitä mäkiä vähän ylös siinä ja mentiin rauhassa. Ja kyllä komea näköistä maisemaa, että se menee sitä rantaviivaa myöten. Ja siinä on muutama hyvä uimapaikkakin, mistä piti uimassakin välillä käydä. Ja pesemässä vähän hiet ja harmistukset pois. Ja taas matka jatkuu. Ja sitten siinä tulee semmoinen kyltti, että 1,9 kilometriä ukkokoli. Mun on kuullut, että paikkaa kehutaan, mutta mun ei niinku ollut tarkoitus mennä katsomaan sitä. Mutta pakkohan se on nyt nähdä, että 1,9 kilometriä, eihän se ole kovin kaukana. Siisti näköinen polku tuossa menee. Ja lähden lykkäämään fillariin sitä polkua pitkin ja pääsen aika hyvinkin etenemään. Ja polku alkaa vähän jyrkkeneä ja menemään huonommaksi. Ja se oli kyllä pisin 2 kilometriä, minkä mä oon ikinä kävellyt. Sitten kun pääsin sinne kolihuipulle, niin tää on hienoin paikka, missä tällä retkellä on käynyt täällä. Kaikki murheet ja väsymykset haihtu sen siljän tien, niin kuin jotenkin henkeä salpaavat ne maisemat sieltä päältä. Ja kyllä kannatti kiivetä. Kolilta herättiin ja laskettiin alas sieltä ja pääsin sinne Kolin satamaan, niin se ajatus vahvistui, mikä oli ollut edellispäivänä, että siitä lähtee tuommoinen kantosiipialus Lieksaan. Et mä lähden siihen. Fillari sai kovimmat kyydit sillä reissulla. Oli aika haipakkaa, 70 meni se alus siellä järvellä. Ja oli kyllä makea olla siellä kannella. Tukka ja parta putkella mentiin vähän aikaa. Jo. Sitten Lieksaan, se ei kovin kauan se matka sinne kestänyt, niin oltiin siellä. Ja satuin sattumoisin hyvän aikaan sinne, koska siellä oli MM-kilpailut. Kaislikkohiihdon MM-kilpailut. Suuri lieksalainen tapahtuma siellä, joka oli kerännyt valtavan määrän ihmisiä paikalle. Ja pääsin sitten seuraamaan ensimmäistä lähtöä tästä suuresta tapahtumasta. Ja kaikkien koettelemuksen jälkeen halusin palkita itseni paketilla makkaraa. Ja kyllä siinä muutama kaljakin olisi maistunut, mutta kello oli yli 9, niin ei sitten saanut ostettua enää olutta mukaan, niin siitä sitten makkarapaketti kantoi ja kohti Lentuankoskea. Niin olin sitten Lentuankosken leirintäalueelle saman tien ja sinne sitten leiriä pystyy ja ilta-aurinkoon niin laittamaan grilliin puita ja paistelemaan makkaroita. Ja siihen se isäntäkin sitten tuli. Siinä sitten taisin vähän pahoitella, että makkarat kyllä sain ostettua, mutta oluet jäi kiskalle. Niin siihen isäntä sitten vaan, että otas hetki, että myydään ei ole, mutta pari voin antaa sulle. Ja se tuli hetken päästä 2 kylmän oluen kanssa siihen, ja joita sitten kiitteli ja kumarsin pitkään. Ja aamulla leikasaan ja sitten katsomaan, että missä se Lentuankoski on. Ja sieltä sitten neuvot, miten mä löydän sinne. Ja Lentuankoski nyt ei myöskään ollut niin kummoinen paikka, mutta sitä leirintäaluetta suosittelen kyllä kaikille. Lentuankoski Suomussalmi. Akselia lähdettiin siinä sitten tavoittelemaan ja haastamaan. Ja mulla oli aikaisempina öinä ollut vähän polvien kanssa kränää.
muuten ei oikein mitään vaivaa ollutkaan, mutta niin kuin polviin alkoi tulla kipuja. Ja mä muistin lukeneeni jostain, että toi lukkopolkimien kenkien väärä asento, niin se saattaa niin aiheuttaa kipuja polvissa. Et virheasennossa kun polkee. Lähdin kokeilemaan sitten, että mä ensimmäiset parikymmentä kilometriä poliin pelkillä sandaaleilla. No siitähän nyt ei tullut yhtään mitään. Mutta vaihdoin sitten pyöräilykengät jalkaan ja poljin tasaiset pätkät niin ilman lukkoja ja sitten ylämäkien vaan lukkojen kanssa. Ja tätä tapaa sitten, kun totesin sen hyväksi, niin jatkoin koko loppumatkan. Sain ne polvikivut taltutettua sillä konsti. Sitten päästiinkin korkealle porohoitoalueelle. Niin siellä sitten ensimmäiset sarvipäät tuli nähtyä ja se piristi. Lentuankoski Suomussalmipäivä oli myös varmaan ensimmäinen oikein semmoinen hellepäivä, että vettä meni. Suomussalmelta lähdettiin kohti Hossaa ja Julmaölkkyä, joka oli yksi tämmöinen luontokohde, minkä mä halusin tällä matkalla nähdä. Ja mulla oli täydennyspiste siinä jossain kohti ja se oli semmoinen kauppapostiyhdistelmä. Siinäkin oli sen verran ystävällinen palvelu, että löin leirin siihen pystyyn, että siksi aikaa, että mä syön siinä ja taas järjestän kamoja, kun tuli uutta ruokaa ja varustetta muutakin. Ja sitten taas tien päälle kohti Hossaa ja Julmaölkkyä. Hossan luontokeskuksessa kävin, mutta jotenkin siihen mielentilaan se ei mulle oikein natsannut se paikka ja kysyin sieltä sitten neuvot tänne Julmaölkylle. No se sanoi, että ei tästä ole kuin 30 kilometriä ja sitten sulla on semmoinen 7 kilometriä semmoista aika huonokuntoista hiekkatietä. Kyllähän minä olen huonoja hiekkatietä ajellut, että en mä niin kauheasti luottanut sen kaverin sanaa siinä, että se missään huonossa kunnossa on. Lähdin sitten sitä kohti menemään ja niin kuin arvelinkin, se alkoi tosi hyvin se hiekkatietä, niin kuin tosi helppoa ja nopeata ajaa. Sitten se meni aika nopeasti aika huonoon kuntoon, että ei pystynyt juuri ajaamaankaan. No, pääsin kumminkin sinne Julmaölkylle ja ehjin renkain. Ja siellä sitten perillä leiri pystyy. Ja Hossasta Julmaölkyltä aamulla herättiin ja sen kun isäntä tuli 7 pintaa kopistelemaan sinne. Ja kävi ilmi, että ne oli viemässä Metsähallituksen porukkaa Julmaölkyn Kanjoninjärvelle hommiin, koska siitä ollaan alueesta tekemässä kansallispuistoa ja ovat suunnittelemassa riippusiltaa sinne. Ja, mutta mä pääsin siihen samaan kyytiin sitten tutustumaan tuohon Ölkkyyn niin alhaalta päin ja hyppäsin samaan veneeseen ja ajettiin se siinä rauhakseen päästä päähän ja käytiin katsoa pieniä kalliomaalauksia, mitä siellä oli vielä jäljellä. Ja sieltä päästyä niin siinä hän taas safkaan assuin ja siinä on ihan vieressä toinen upea luontokohde, värikalliot. Suomen neljänneksi suurin pinta-alaltaan olevat kalliomaalaukset. Tosi kaunis paikka. Ja sitten siellä kävikin myös sekin ilmi, että siellä oli vieläkin työmiehet siis paikalla tekemässä sitä katselusilta, että jos mä olisin päivää aikaisemmin mennyt sinne, niin mä en olisi nähnyt ainakaan sen sillan päältä niitä maalauksia. Niin tuli joku tarkoitus sille Savonlinnan pysähdyksellekin siinä samassa sitten, että onneksi oli siellä parin yön lepopäivä, niin tuli mahdollisuus pysähtyä hetkeksi Hossan värikallioille. Ja se oli kyllä niin kuin tosi pysäyttävä hetki, että vaikka siinä vieressä kaverit piikkaa reikää sinne kallioon, niin kuin hirveä meteli, niin kuin mä en kuullut niitä siinä vieressä, vaan hetkeksi vaan tuijotin niitä kalliomaalauksia, hirvifigureita ja jotain poppamiespirumiehiä ja niin kuin, kuinka selkeänä ja hyvin säilyneenä ne maalaukset oli pysynyt siellä. Pelkästään se, että ajatus siitä, että millä pirulla ne on maalannut ne. Onko tänä päivänä semmoista maalia, että sä käyt lyömässä leiman tuohon kallioalle
Et se on niinku 30 000 vuoden päästä siinä. Kyllä se on, kyllä on jylhät maisemat siellä. Upean näköinen paikka. Päivän päätteeksi sitten niin sen paikan isäntä heitti mut sinne ison tien varteen ja häneltä sain sitten vinkin seuraavaa, missä olisi hyvä pitää leiri. Leiri niin se oli noin 30 kilometrin päässä, siinä on joku veneenlaskupaikka ja sen mä sitten löysinkin sieltä veneenlaskupaikan laavuineen ja johon sitten sain leirin tehtyä ja taas yösija oli valmis. Sieltä aamu-uintien ja kamojen pakkauksien jälkeen jatkoin sitten matkaa kohti Kuusamoa. Ja sehän sitten Danny huuti korvissa lujempana kuin koskaan sen aamupäivän aikana, että nyt kutsuu mua Kuusamo. Tahdon haistaa havun tuoksun. Se biisi ei ihan hevillä lähtenyt korvista sen päivän aikana. Ja Kuusamossa kävin syömässä ja josta sitten jatkoin matkaa kohti Sallaa. Päivälle tuli siinäkin mittaa niin 156 kilometriä. Tosi kiva päivä sekin ajella, niin kuin muutkin, ja polvikivutkin väheni pyöräilytekniikan muutoksen ansiosta. Ja oli aika väsynyt, kun pääsi sinne Sallan juurelle, ja siinä oli leirintäaluetta tarjolla ja kaikkea, mutta kyllä mä jatkoin sissinä vähän matkaa ja löin leirin mettään sielläkin, että en sortunut vielä leirintäalueeseen siinäkään kohti. Ja siellä sitten iltapalat nassuin ja leiri pystyy ja unta palloon. Kuusamo oli yksi merkkipaalu ja silloin fiilistellyt paljon, mutta tällä kertaa se vaan jäi tien varteen. Se oli kyltissä ja kävin syömässä, mutta näin metsän jämäkän ja vaaran sinertävän, mutta niin. Muuten se oli vaan ohikulkumatka. Sallassa alko vähän tekemään vähän jämäkämpää ruokaa mieli, niin kävin sitten savuporro pizzalla siinä. Ja siitä sitten matka jatkuu ja niin kuin porukkaa menee ohi ja siinä sivukorvalla kuulen, että siellä on autohuutokauppa. Että niin aikaisemmin tänä vuonna se pakolaisvirran mukana. Niin on pari sataa autoa myytävänä. Että mä ajattelin sitten, kun siitä sain kamat pakattu, että käydään nyt pirulla katsomassa, että mitä siellä on. Siellä oli kans kunnon kylätapahtuma pystyssä. Ladaa pilvin pimein siellä minkäkin näköistä romukasaa tarjolla. Ja siellä niitä alettiin myymään sitten. Mutta siitä mä jatkoin matkaa sitten kohti Savukoskea. Ja se oli semmoinen etappi, tuli Savukoskella täyteen, että suorintatietä, jos olisin mennyt Suomen päästä päähän, niin olisin perillä. 1500 kilometriä tuli niillä tietämiin täyteen omaa retkeä ja ajattelin juhlistaa sitä. Ja kävin sitten siellä poronkäristykset syömässä. Kyllä siinä kohti niinku kylmä olut ja poronkäristys ja suolakurkut ja puolukkahillo niin maistuivat aika taivaalliselle. No, Savukoskelta sitten jatkoi matkaa kohti Pelkosenniemeä ja se on kyllä ihan kokemisen arvoinen. Ihan varmaan sen tien nimeen niin kuin on tullut se sanonta, että ollaan loppusuoralla, koska se suora oli pitkä. Melkein Savukoskelta sinne Pelkosenniemelle asti, niin kyllä varmaan 10-20 kilometriä, en mä tiedä, mutta se on niin kuin viivottimella vedetty se viiva sinne, niin se oli ihan mielenkiintoinen ajaa kyllä kanssa, koska se ei niin kuin loppunut, se suora. Siellä sai ensimmäistä kertaa ja hellepäivänä niin semmoisia oravan kokoisia paarmoja karkuun. Ne on sen verran isoja, että sai aika lujaa ajaa ja ei niitä oikeasti päässyt karkuun, kun se oli villi, kun aurinko paistoi niin kuin seljän takaa, niin niiden paarmojen varjot näkyy niin kuin fillarin sivussa, ne pörräs siinä. Että kyllä niitä on pakko olla isoja. Pelkosenniemeltä tai sitten Liepeeltä heräiliin semmoiseen pieneen sateenropinaan, mutta tosi aikaisin, olisiko ollut kello 5:30 jopa. Ja ajattelin, että nyt on pakko lyödä leiri äkkiä kasaan ennen kuin kamat kastuu ja äkkiä pystyy leiri kasaan ja sade loppui. Mutta niin se on ihan hyvä, että jäi aikaa polkea, ei me päivä hukkaa sekään. Ja siitä sitten tien päälle ja muutaman kilometrin poljin siitä, jos pääsin isolle tielle, niin se tie oli ihan märkä. Se pilven reuna vaan oli hipassut sitä mun leiriä ja siitä onnellisena jatkoin matkaa ja Sodankylään asti sain poljettua märällä asfaltilla, mutta kuivin nilkoin.
Sodankylässä oli taas, alkoi se retkimuona jo silleen tulemaan toisesta korvasta pihalle, niin aina kun oli mahdollista, niin halusi sitten vähän jotain muutakin ruokaa. Ja menin kyllä niin kuin semmoiseen ihan ruokaravintolaan, mutta sieltä sai vasta puolen päivän jälkeen ruokaa. Ja eihänhän mä en nyt voinut tuntia odottaa. Ja vieressä pizzeria yllättäen, niin sitten taas syödään savuporo homejuustopizzaa. Ja no mikä, siitä saa paljon energiaa ja hiilareita ja kaikkea, niin kai se on pyöräilijälle ihan hyväksikin. Sodankylästä alan starttailemaan ja siitä alkoi sataa. Ja satoi ja satoi ja satoi koko loppupäivän. Ja mä alkoi harmittaa siinä, koska mä tiesin, että mulla on se pyhänattainen, olisi semmoinen seuraava kohde, minkä mä haluaisin nähdä. Mutta mulla ei varusteita vesisateella lähteen tunturiin kävelemään. Niin kuin, vähän niin kuin luovutinkin sen asian suhteen ja ajattelin, että poljetaan sitten tämä päivä vesisateessa niin pitkälle kuin päästään. Ja sitten jossain kohti tuli sellainen pieni epäilys, että mitä tietä pitkin mun piti kääntyä. Pitäisikö mun kääntyä tästä risteyksestä tai ei. Ja sitten niin kuin paperikarttaa vesisateessa vähän kehno alkaa kaivaa laukusta, joten niin kuin otan puhelimen virrat päälle. Ja vaikka on hienot koteilot ja systeemit, niin se vesi ja älypuhelin vaan ei niin kuin vaan toimi keskenään ja en saa edes PIN-koodia löytyä oikein siihen. Sitten se alkaa väittää, että PIN-koodi lukittu ja no hätäät virrat pois ja jatketaan matkaa. Ja sitten tulee muutaman kymmenen kilometrin päästä siitä niin Vuotson maja. Ajattelin, että lähden sieltä kysymään niin kuin neuvoa ja apuja. Itteni ajan siihen pihaan ja vettä valuvana kömmin sinne tupaan, jossa lämpöiseen tupaan, jossa kaappikello hiljaa nakuttaa. Ja isäntä on just menossa lisäämään puita saunaan. Niin se vaan niin yhtäkkiä lipsahti suusta, että paljon tällä maksaa yö. Se tuli aika itsestään silleen, niin kuin siinä hieman ehkä kylmissään ja kaikki kovat märkänä taas. Niin saunan kautta sänkyyn nukkumaan ja piru hyvät yöunet siinä. Ja sitten aamulla siitä aamupalalle valmiiseen pöytään ja sitten käy ilmi, että se Vuotson maja on ihan siinä pyhänattasten vieressä. Et siitä joku 10 kilometrin hiekkatie, mutta huonokuntoinen hiekkatie. Ja aloin sitä voivottelemaan, että mä en uskalla tuolla mun fillarilla kyllä lähteä sitä, että milläköhän mä pääsen. Ja no, mä heitän sut. Mä tuun hakemaan pois. Se isäntä niin oli siinä niin heti niin auttavaisin mieli. Reissumiestä auttamassa ja että ei ole todellista. Ja aamupala siinä, maittava, ravitseva aamupala syötyä ja äkkiä kamat kasaan, otin eväskamat mukaan sinne, että mä teen sitten safkat siellä ja retkiehittimet völjyy ja repun lainasin vielä isännältä, että se on hyvä kantaa. Ja isäntä heitti mut sinne ja sanoi, että soita sitten, kun tarvit kyydin pois. Ja no niin, tämä ei niin kuin voisi paremmin tämä päivä alkaa. Ja aurinko paistaa taivaalta ja mä ajan sinne pitemmän reitin varten, 4 kilometrin lenkin kiipesin sinne Pyhänattasille. Ja siinä on kyllä semmoinen paikka kanssa, että jos jotain kannattaa Suomessa käydä luontonähtävyyksiä katsomassa, niin se on yksi niistä. Se on hieno. Ja Lapissahan siellä jo oltiin, niin mulle se Lappi tällä reissulla niin oli se tunturi. Että sieltä näkee. Lapissa pitää mennä pois polulta, Lapissa pitää nousta korkealle, että näkee edes johonkin. Koska jotenkin siellä se puut ja kasvillisuus on niin tien vieressä, että siellä on ne harvat paikat, että sieltä näkee yhtään mitään. Et muuten se on tosi tylsää tietä. Ja niitä oli ollut 2 edellistä päivää, tylsää tietä. Niin nyt mä pääsin kävelemään Pyhänattaselle. Vatta täynnä hyvää maittavaa aamupalaa. Ja pääsin sinne päälle ja yksin sain olla pitkän aikaa. Ja aloin niin kuin laittaa safkaa siinä itselleni, niin huomasin, että no, retkikeiti on, mutta ne ruuat unohtu perkele. Ei tarvinnut tehdä ruokaa, mutta se meni ihan naurulla. Hymyissä suin se homma. Ja niin. Sitten lyhintä reittiä sieltä alaspäin ja soitto isännälle, joka tuli mut vähän ajan päästä noukkimaan. Ja sitten takaisin Vuotson majaan ja valmiiseen pöytään. Emäntä oli tehnyt lihapullat ja systeemit. Ilman kastunutta puhelinta olisi jäänyt kyllä semmoinen elämys tältä reissulta näkemättä, että sen tuun kyllä muistamaan.
haikein mielin vuotsomaja jätettiin taakse ja hypättiin taas satulaan. Olin saanut siinä parin päivän aikana taas virrat ladattua sekä itteeni että kaikkiin sähkölaitteisiin. Vuotsosta lähdettiin kohti Saariselkää ja maisemat aivan henkeen salpaaviin Saariselällä. Hienoa alamäkeä. Siinä tuli taas retkipyöräilijöitä vastaan, kun mä laskin 60 alamäkeä, niin ne hiessä päin nousi ylöspäin. Siinä kohti kyllä olin itteni tyytyväinen, että valitsin tämän suunnan nousta Suomen katolle. Ivalon kautta kurvasi Inariin, jatkoi muutama kymmentä kilometriä vielä matkaa Kaumaseen. Ja siellä leiri pystyy. Mies kun tulee tiettyyn ikään, niin ei sillä pelaa mikään. Se on se, kun lakkaa saamasta, sen näkee naamasta. Niin siellä Kaumasen tiellä niin on semmoista sitten, joo. Jotenkin alkoi olemaan haikeat fiilikset ja fiilis siitä, että oikeasti ollaan loppusuoralla ja maali häämöttää. Aamu olikin ihan piruviileä. Piti ensimmäistä kertaa alkaa niin kuin pitkää housua kaivaa jalkaan ja useampi paita päälle. Ja pitkät hanskatkin olisin jo laittanut, jos olisin jaksanut kaivaa ne laukun pohjalta tai tiennyt missä ne on, samoin pipoon. Kaikki varusteet olisi siltä osin tullut käytettyä, mutta niin kuin koko päivä oli tosi kylmä. Kylmin, en nyt voi sanoa tosi kylmä, mutta kylmin päivä. Ja sitä ei helpottanut yhtään semmoinen, niin kuin ajoittaa aika napakkakin pohjoistuuli, joka niin kuin teki sitä matkanteosta tosi jähmeetä. Mutta niin rauhakseen ja hitaasti, eihän siinä kellään mikään kiire minnekään ole. Kevon kautta Utsjoelle ja siitä sitten Nuorgamiin. Toi päivä niin oli maisemallisesti ja maastollisesti koko reissun komein ja kaunein päivä. Et se semmoinen viileä ilma ja pohjoistuuli ei niinku haitannut kumminkaan sitä fiilistä, että niinku ollaan mahdollisesti viimeistä päivää ratissa ja silti jakso ihastella niitä maisemia. Kunhan välillä muisti sylkeä, kun suu auki ihmetteli niitä maisemia, niin muisti välillä niin sylkeä niitä itikoita pois suusta. Mutta matka edistyi hyvin ja se oli mukava päivä. Ja se oli tosissaan hieno päivä maisemallisesti. Ja kun Nuorgamiin pääsin, niin siinä alkoi olla niin semmoista lopettamisen meininkiä. Et siinä ensitöikseni soittelin kotiakin ja kerron, että no niin, että nyt ollaan 2000 kilometriä täynnä ja Nuorgamissa ollaan. Ja sitten aamulla katsellaan, että miten täältä päästään bussilla pois. Heti sen, niin kun olin puhelun lopettanut, niin mä ajattelin, että kyllä tämä niin on tässä. Että en mä tätä viimeistä yötä ala niin missään leirintäalueella olla. Että olin saanut vinkin, että kannattaa nousta sinne tunturiin, että siellä on niin aivan mielettömät näköalat. Niin sen päivän lopuksi vielä sen 3 kilometriä nousin fillarilla sinne tunturiin. En jaksanut polkea kaikkia ylämäkiä ylös, mutta niin nousin. Mä olin pirun tyytyväinen siitä, että niin kuin nousin ja sain sen telttani lyötyä pystyyn sinne tunturin laelle, Suomen katolle. Kun niin illalla siinä silmäni sulki ja viimeiset päivitykset tein, niin mä olin niin kuin, että tää oli niin kuin tässä. Retki on täydellinen. Maisemat on parantunut 3 viimeistä päivää ihan huikeiksi ja itse on kunnossa, pyörä on kestänyt ja niin kuin, ei tästä voi enää paremmaksi mennä. Tämä on niin kuin hyvä lopettaa. Tämä on niin kuin ihan täydellistä. Ja aurinko laskee toiselle puolelle ja iso kuu nousee selän toiselta puolelle. Ja niin kuin, aivan uskomattomat maisemat. Aamulla sit heräsin ja auringonpaisteeseen ja avaa teltan oven siitä ja semmoinen lämmin etelätuuli puhaltaa sinne telttaan sisään, niin
niin se oli aika nopea semmoinen ajatus. Jos sitä kumminkin yhden päivän polkisi. Tämä on sitten se vaihtoehtoinen loppu. Laskettelin bussipysäkille ja mä alan katsoa sieltä niitä aikatauluja. Ja... siis nää tämmöstä pääsee kans. Ehkä mä teenkin niin. Mä poljen Nuorgamista Norjan kautta Jämeren kautta Näätämön. Se tuli niinku semmonen reittisuunnitelma aika nopeasti tehtyä ja sitä lähdin sitten toteuttaa. Alkumatka niinku meni hyvin vielä Suomen puolella, mutta sitten kun Norjan rajan ylitin ja siitä menin, niin ihan se alkumaasto oli, että ei helvetti, että niinku, miksi mä lähdin. Niin karun näköistä, niinku kuolleita vaivaiskoivuja, mustuneita joka puolella. Ihan niin kuin olisi joku myrkyttänyt sen niin kuin koko alueen karun näköistä. Vielä oli vähän semmoinen harmaa ilmakin. Veti vähän mielenalaiset. Tätäkö mä tulin katsomaan? Mutta sitten mä niin kuin näin, että pilvet on menossa poispäin ja sinistä taivasta tulossa, niin mä jäin yhden semmoisen mäen päälle siihen odottamaan. Että aurinko tuli esiin, mä lähdin laskemaan hienoa mäkeä alas ja aurinko valasi siellä jo jääverta ja sitten se niin kuin maisema aukesi. Ja niin kuin maastollisesti ja nousullisesti retken rankin päivä. Tosi pitkiä nousuja, osa tosi jyrkkiä. Kaikki poljin. Osa mäessä vaan piti pitää pari taukoa siinä mäen keskellä, että jakso ylös asti, mutta niin menin. Jäämeri hohti turkoosina siellä ja se oli tyyni, ei tuullut, mutta selän takaa vähän, että niin kuin se aivan loistava fiilis, niin kuin tiesi, että nyt mennään niin kuin sitä viimeistä päivää, että tämä loppuu, niin se niin kuin jakso pusertaa tosi helposti. Sitten jossain kohti mä olin siellä, Norjassa menin ja piinin taukopaikkaa taas jollain parkkipaikalla siinä, mikä on tien vieressä, ja siihen pysäköi niin asuntoauto. Saksalaisperhe pysähtyi tuohon auton kanssa äsken ja sieltä toi mulle oluen, kylmän oluen. Maailmassa on hyvyyttä jäljellä. Kyllä siinä kohti niin kuin Halttusen Akan pojan suu meni niin iso hymyyn, että ja sen teon, no oli se ollutkin hyvää, sen oluen voimalla niin jaksoi kyllä sen päivän polkeen loppuun asti niin kuin suukorvissa. Jotenkin pieni teko pienelle ihmiselle niin saa hyvän mielen aikaiseksi. Mutta kävihän se ilmi, että tämä kaverikin on vanhoja pyöräilijöitä ja se on niin kuin rapiat 20 vuotta sitten ollut itse samoja mäkiä tarpomassa. Niin hän varmaan vähän nostalgisissa merkeissä mulle oluen kiikutti. Siitä sitten matka jatkuu ja jossain kohti soittelinkin sitten Näätämöön sinne paikalliseen paikkaan, että olisiko siellä niin leirintäaluetta. No ei ole leirintäaluetta ja kauppakin menee 7:00 kiinni, että taas jää makkarat saamatta ja ei saa nyt sitä voiton kaljaakaan ostettua enää toista. Ja no ei se mitään, matka jatkuu Näätämöön ja pääsen sitten Näätämöön asti ja siellä on sitten semmoinen pieni majatalo ja vähän kylästyneen näköinen majatalon pitäjä rouva siinä on. Ja, mutta kumminkin ihan hyvän tuulinen antaa mun luvan laittaa teltan siihen pihaan pystyyn, koska en mä mihinkään tunkkaseen majatalohuoneeseen siinä vaiheessa enää halunnut. Ja siinä oli sauna lämpöisenä ja no siitä joutui muutama euron maksaa siitä saunasta, mutta kumminkin sai ne saunakaljat ja saunan ja teltan pihaan pystyyn. Ja siinä sitten nukuttiin viimeinen yö. Vajaa 2200 kilometriä. On mulle aika hyvin, koska mä olin jo Mäntyharjulla sitä mieltä, että mä oon ylittänyt itseni. Ja minä kipusin koko Suomen varpaista päälaelle ja vähän ylitekin. Joka tuntuu silloin ja tuntuu vieläkin jotenkin aivan uskomattomalta. Niin kuin jotenkin epätodelliseltakin. Et kuinka helposti. Kuinka vähillä vaivoin, kuinka nopeastikin tavallaan mä pystyin sen retken tekemään.
3 viikkoa. Mutta nyt oli aika sitten kotiinpaluun ja postipussi lähti 8:00 Näätämöstä ja pyörä lyötiin takahutlaariin sinne, se olisi kun putkassa ollut siellä. Sai sidottua sen sinne seinään kiinni. Ja... No niin. Sitä tultiin Näätämöstä bussilla Rovaniemelle. Ja... Inarissa vaihdettiin jo kyytitelle. Siis bussi. Ja nyt tuolla. Sen kulttuurisoppi sitten alkoi, kun pääsee istumaan semmoisen villin lapsiperheen kanssa samaan vaunuun suoraan heidän taakseen. Siinä oli hetkensä sillä matkalla. Päätin jo Rovaniemellä, kun lipun otin, että en aja Helsinkiin asti. Että... Niin mä ajattelin, että mä menen Riihimäelle. Mutta oikeasti toi bussi ja junamatka, se oli rankin rupeama. Mä en tykännyt siitä. Bussin plyyssin verhoilut, pölyt ja ihmishilseet menee nenään ja hengitystieto heti ihan tukossa. Ja taas soi Danny vaan päässä, että tahdon haistaa havun tuoksua ja olla vapaa. No, mutta niin. Se oli jotenkin kauhean rankka. Olihan se pitkä päivä. Tuntui hyvältä nousta Riihimäellä niin pyörän päällä. 50 kilometriä kotiin. Meni aika rivakkaa. Sitten tuli nopein pätkä, mitä koko retken aikana. Oli ilo palata kotiin. Siellä odotti lippunauhat katossa, tervetuloa kotiin, lapset oli tehnyt. Ja suklaakakut mansikoineen ja kroisantit. Ja pöytä oli kyllä katettu vimpan päälle, kun otettiin vastaan.